Morosoiskoira Pro täällä. Nyt me avataan 48 droppia ja sit vielä nää Brawl Pass jutut. Eli yhteensä 60 droppia. Alkotaan. No niin, me päästään. Annetaan hyvää. Ja ekan droppi. Vitsit. Tehopisteitä. Eeppinen. Olikkoja. Eeppinen heti. Epic. Stone Spray. Harvinainen. Krediitto tänään vielä tarvii. Sitten tehopisteitä. Toi jälleen kerran. Jälleen. Joo. Epic. Niin saattaa edes myyttis. Oliks toi vika? Joo. Siirtää seuraava käyttäjään. Pitää kerätä krediititkin. Noin. Ja nytten. Tän käyttää 8 prosenttia. Oikein superharvinaisella. 8 bitin merkki. Okei. Jes. Tän yhteen. Tuulla. Vitsi tää näistä tehopisteistä pistää kyllä paljon. Okei. Eeppinen. Kolikkoja. Jälleen kerran tehopisteitä. Tuleeko ne huonoa? Tai se on ehkä ton myyttisen takia. Mennään 3. käyttäjään. Pitää koska mä en kerännyt täällä näitä, niin pitää kerää. Laitko speed uppaa nää kohdat jatkossa. Saadaanko me Edgar? Ei. Heti eeppinen. Epic. Ja Edgar jää. Empty the spray. Epic. Eeppinen jälleen. 200 kolikkoa. Harvinainen. Tehopisteitä. Jälleen harvinainen. Toivon me saadaan jollekin. Mulla on vielä nää Brawl Pass. Niin siellä on varmana yksi. Tää on varmaan huonoja käyttää tähän mennessä. Kolmannen harvinainen. No ei siinä. Okei, tää oli huono. I could do this if I wanted to. Tän käyttää 8 droppia. Heti eeppinen. Epic. Tuulet toi sama vittu. Me ollaan saatu Stuun merkkiä 2 kertaa Stuun. Mitä vittuja? Uus Sproutille merkki. No oli siinä, nyt oli kyllä ihan sika. My good fellas! Aloitetaan. Toivottavasti nyt voisi tulla myyttinen tai lege. Ja nyt tavataan vaan nopeammin, koska nyt tulee niin roskaa. Epic. Vitsin tehopisteet. Onks sä vielä? Mä tiin mulle vaan 1 epic. On. Vai onko tässä jopa 2 vielä? Ei. Vitsi. And beauty. Ai. Nyt hitaasti ne viikot. Näistä kokeista. Epic.
Tässä taitaa olla 5 tai 4 enää jäljellä. Rare. Rare. Noniin. Legendary. Yes! Tää olikin mitä mä halusin. Legendaarinen troffi. Avataan. Tän. Teen nyt. Sitten tulee jotain. Mitä? Tää on 149 gamin skini. Mitä? Katso sen roppeen jälkeen. Oli siinä, mitä? Ja myös, saatteko tiedä faktaan? Mä sain tän myös Legend Dropista. Mitä täällä tapahtuu? Tää oli ihan hullu. Mut nyt me siirrytään Brawl Pass droppeihin. Niin ja nyt me ollaan menty vähän ajassa eteenpäin. Nimittäin nyt mulla on Brawl Passi läpi. Aloitetaan. Noniin, ekana. Super Okei, rare. heti superharvinainen. Siitä merkkii. Rare. Taas harvinaista. Eiku. Super rare. Tämmönen aika hieno merkki. Rare. Jos on vielä se epic. Mä ois mykitty, please. Mä en oo muuten saanut tän Brawl Passin dropet Super rare. Super rare. Blingejä. Sitten tää merkki. Rare. Sitten taputusmerkki. Tällä lohikäynnillä. Rare. Vitsi. Anna se pisti. Epic. Keikkosen sain ja Crown taputusmerkki. Sitten. Mä Rare. nimen 2 lisää. Joo. Noniin. Rare. Olipas surkeet nää normipassidropit kyllä. Sitten kitboxaaja. Thrilled to be Mun mielestä on ihan here. hieno, mutta mun mielestä se Really? synkkä on parempi. Siitä lisää juttui. Sitten Itle. Ja sitten meidän viimeinen Legend-droppi. Anna please jotain hyvää. Please. Ei, mä tiedän mikä tää on. Penny. Mutta on vähän sääli ku... No ihan sama, mulla ei ollut Penny, joka ei vielä skini, mut ku... No skini saa nykyään ilmaiseksi, jos te uuden käyttäjää. Niin sen takia toi skini ei oo enää kovin hieno. Mä en varmaan mä ostan varmaan se synkkä versio sieltä, koska mun mielestä se on hienompi kuin... Joo, ei ollut Pennylle skiniä. Nyt saatiin puhu Penny. Mutta semmoista. 60 dropista 2 legendaarista. Tai no 1 oli pakollinen. Ja toinen niistä oli ihan hullu. Siis mä en voi vieläkään käsittää miten mä sain sen. Mutta tilaa kanavaa ja tykkää videosta jos tykkäsit. Moro!